Miksi? Joo, me pelataan nyt Lego Batmania Viillä. Ja me tehdään noita läpipeluta. Ja yksi video ehdittiin tehdä jo. Tehdä. Mutta se poistui. Etten me aletaan jatkaa tästä toisesta tasosta. Tää on toinen taso kumminkin. Tai ei niinku toinen taso, vaan toinen niinku tehtävä. Jos sä haluat nähdä sen, niin voit jossain YouTubesta mennä kattoon tai... Niin, jos löytyy joku ykkösosa. Mutta tää on nyt toinen osa. Mitäs se sitten jatkaa, vaan jatketaan peliä. Niin varmaan kaikki tiedetään, että ilmestyy Batman, Lego Batmani. Nyt tarvitaan tonne, ei pääse, nyt täytyy äkkiä palata. Oikoon, ei oo kauheesti nyt, pitää olla alle tunnin päästä nyt. Vaikka huomenna näkyy koulua, kun ensimmäinen tammikuuta alkaa vasta 9. päivä. Anteeksi 8. Anteeksi 9. Mä ammutan auton tosta. Kiitti Broidi. Siis puhutaan nyt kaikki, ja puhuttiin nimeäkyssä kiinni. Läpipelun kannalta Joona hei täällä on läpipelun tässä saa tekeillä. No joo, kumminkin niinku Breikka 3:lla niinku laita. Sitten tulee kesällä. Se on sitten myöhemmin kesällä. Myöhemmin kesällä. Joo. Ja nyt kumminkin ei oo nimeä vielä ihan varmasti, mä en sanoa mitä mä oon miettinyt. Mut se sitten tulee johonkin. Se kun mä... Niin, silleen. Mikä se väliin? Mä oon ajatellut Pehtosten Play. Tai joku muu. Sehän tää nyt nopeesti läpi tää peli. Huomenna ehditään tekemään todella monta jaksoa. Tullaan tekemään huomenna. Jos me niinku ehditään, katsotaan nyt sitä sitten. Kyllä me ainakin pari ehditään tekemään. Ammuttiin noin nyt tosta ja... No valmiin, toinen. Tämähän menee todella hyvin 5 runnilla. Ja joskus tehdään nyt toinen ei ihmiin yksin, joten niin että voi mennä vähän kauemmin näissä videoissa. Ja yrittäis suunnilleen... Mä oon yleensä nopeita kun me tehdään näitä. Yritetään joka päivä tehdä ainakin pari videota. Ei, tai niin. Voidaan saada tää nyt ensi viikon aikana läpi. Vastata. Mut ei se mitään kiirettä oo. Paitsi kun koulupäivä ei kauheasti ehtiä. Siitä vaan. Ja sitten tulee ei Sly vaan. Lego Batman 2. Ja sit se ei oo varmaa vielä se Lego Batman 2. No on se todennäköisesti varmaa. Katsotaan nyt mistä jamassa. Mäkin voisin ottaa pari jalkapalloturnauksia alkaa tekee tähän. Ja niin, koska... FIFA 11 niin. ja kaikkia. Jos mä saan sen vaan toimii se FIFA. Sitten futsalia ja... Sitten ihan itsekin tehdään videoita ihan niinku meidän elämässä, niinku maideita ja näitä. Tietyistä päivistä. Enemmän näitä videoita tulee, tällaisia peliä.
vaan Mut mä teen todennäköisesti enemmän niinku... maineita. Niin. Joo. Sulla on aika hyvä käyttö nyt meillä. Kaikki. Et sulla on aika hyvä se rautakäyttö. Mene vaan. Mä otan noin rahat Joona. Vie mua kaikissa rauhassa. Joona, potti jäi! Potti jäi! Mennä sä. Kuka saa sen vielä? Sä menetit ne. Niin riittää. Tuotat ihan pikka vauhtia. Hän voi mennä mikä siihen. Voi olla kyllä vielä ensin. Tai oi. Jos minä olen nyt... Ai niin monta lähtää juttuja. Jos minä olen kumminkin herrasmies. Mulla on 0. Hyvä sua. Elikkä meillä on tässä Leikon Batmanissa yleensä tosiaan joku niinku rahankeräjä. Mutta yleensäkin meillä on Meillä on aika paljon tehdä mitä. riittää. Me kisataan niissä rahoista. Mutta ei me nyt tästä mitään selittää. Kisa. Voi taivas niin. Nyt tästä ihan oikeassa rauhassa. Voi olla totta. Tää siis niin helmiä. Sori Mika. Sulla on kumminkin 0 kuulemma. 440. Ei, mutta älä jäädytä mua Joona. No mä en jättää noin ukot tuota. Se käy näinkin. Hän on ainakin suojassa. Robin on palannut. Mä divarin. Täytyy seurata. Ei vitsi nää on liukkaita. Tää hissi on kiva. Mä nyt käydään vähäkkäkään. Hei on Sitten on keikka. Tai keikka. Tää niinku tämmönen vastus. Mister Jää. Ei saa kyllä. Jäämies joku. Iceman. Männe. Me. Ja voi käydä jääsä. Onpa se Semmoa No kyllä. niin järjestää se jatkaa tätä. No niin se järti musta. Hän on kiltti herrasmies. Mä en pysty mitään tappaa. Kiitos Miika, kiitos tosi paljon. Tuu äkkiä nyt. Eikö se jäädyttää mut? Me pakoon, auta mua. No.
Juu. Ja kossa ja nolokossa. Missä... Missä vielä tekee auttaa? Suojelemiiko mua? Juu. Mitä seuraava? Oh. Ja harhata. Auto, auto. No niin. Anna se niinku hakata mua oikeesti. Mä löysin. Tää on paljon vaikeampi kuin mä muistin. Toivon, että mä en yhtään tykkää tästä maasta. Yhtään. No kyllä mä sinne. Älä oikeesti puolella keskity vaan. Sly TVs, onko jo ostanut TVsin päivikin? Ei. Ei ostanut ostaa. Missään kohtaa. Miksi? Sly 4 vai? Miksi me voidaan ostaa? No mä en ymmärrä kans, että miksi me voidaan ostaa. Ostetaanko me? Tämä on muuta. Suojele mua, suojele. Moi. No se on sit siitä. Headshot. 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 Eikö se kolmonen auto? Kun mä jotenkin sanoin sen kolmosen asti. 3 aina. Niin tuli se auto ja sillä. Pohja 4, 5. Ja sitten pari muutamaksi päivästä. Lopetan tähän Joona. Vai tehdäänkö me vielä yksi osa? Katsotaan mikä se on. Katkastaanko tää? Katsotaan nää raakakaiset. No niin. Moikka! Moikkelis moi!